Morjesta kaikille! Ensinnäkin tää live-lähetys on tehty yhteistyössä MTV-katsomon kanssa. Tässä livessä me simuloidaan NHL 26 liigakausi läpi ja katsotaan kuka voittaa pelin mielestä. Mutta myös mä kerron teille mun oman liigaennakon, joka on tässä näin. Käydään tää nyt eka nopeasti läpi, koska mä tiedän, että tästä on jengillä paljon mielipiteitä. Mitä fiiliksiä teillä on tästä? Ensinnäkin siis, niin kuin te tiedätte, mun liigatietämys sen jälkeen, kun Blues lähti, niin on ollut erittäin minimaalista. Mä oon seurannut eurooppalaista lätkää tosi vähän. Nyt mä tulin niinku viime vuonna backiin, kun Espoo tuli backiin, mä tulin vähän niinku samassa liiga-innostus on pikkuhiljaa noussut ja nyt kausi alkaa taas. Mä tein hirveet skauttaus teille jengeistä. Porukka on kysynyt mut liigasta jonkun verran, mä en ole ihan kauheasti tietänyt, mutta mä oon tehnyt ihan hirveet skauttaus nyt. Käytännössä 6-7 tuntia on käyttänyt jengiä skauttaamiseen. Tässä on lista, kertokaa mielipiteet. Joukkueet menee paremmassa järjestyksessä vasemmalta lähtee ja oikealle. Eli mun mielestä runkosarjassa Ilves on paras joukkue. Ilves on vähän niinku, en tiedä, toi mun lempijenki tuolta Rapakon takaa, että runkosarjassa tuntuu, että tulee aina menestystä, mutta sitten playoffeissa vähän niinku sulaa. Mutta mun mielestä Ilves ensinnäkin, mitäs mä oon tänne listannut. Siis tasapainoisin rosteri, ei isoja heikkouksia. Siis on isoja menetyksiä viime kaudessa niin kuin Suomi ja Freeman, mutta ylipäätään on siis leveyttä tosi paljon ja vaihtuvuus on suhtkot pientä verrattuna muihin kärkijengeihin. Sen takia Ilves on ykkönen. Kärpät tulee isolla budjetilla, Rubinilla, kaikilla mahdollisella. Tulee nousee taas. Kalpa hallitseva mestari, mä luulen siltä, että Hartikaisen tulonkin takia, vaikka siellä on tullut menetyksiä, on tullut hyviä lisiä. Ne tulee olemaan vieläkin top 4. Mun lempijengi Espoo, siis jengi on dissannut ihan sikana. Mä sanon Espoosta nyt sen verran, totta kai mä tiedän Espoosta eniten, koska mulla on kausaritkin. Mun mielestä hyökkäys on vähintään saman tasoinen kuin viime kaudella. Kangasniemi tosi hyvä lisää, Liedes lähti, Rudin lähti. Ei ole niinku todellakaan, ne on pahoja paikattavia, mutta totta kai me saatiin Kangasniemi, tuli Raski, että siinä on vähän niinku yritetty paikkaa. Mä luulen, että meidän hyökkäys tulee riittää. Puolustus tulee olemaan vaikeaa Espoolla. Varsinkin jos tulee loukkaantumisiin, niin tää saattaa olla vähän optimistinen tää 8 nyt Espoolle, mihin mä laitoin sen, mutta vähän pitää olla fanihattukin päästä tässä hommassa. Ja niin, ja Rimpinen totta kai maalis yksi liigan parhaista veskareista. Mä luulen, että se riittää pudotuspeleihin. Ja sitten jos mennään liigan hännälle, niin Pelsu ja Jukurit, niin mun mielestä ylivoimaisesti vieläkin liigan 2 huonointa jengiä. Mun mielestä Pelsulla on vielä ihan ok pelaajabudjetti. Mä en niinku tiedä, mihin ne on sen käyttänyt. Siis Kousa oli hyvä haku Pelsuille, mutta ne on menettänyt Lashin. Pitää nyt katsoa ihan paperit, ketä muuta ne menetti, mutta se oli isoja menetyksiä ja kuitenkaan sinne tilalle, varsinkaan hyökkäyspäähän, ei ihan kauheasti ollut tullut. Johtokin vähän epävarma. Mä en usko, että Pelsu pystyy parantamaan viime kaudesta, tai Jukurit me nyt tiedetään, että siellä on pienin budjetti, siellä on jenginkaa, niin sanoisin, että rosteri on jopa huonontunut viime kaudesta, niin en usko Jukureihin. Mutta hei, ruvetaan aloittaa meininki. Eli tästä näin, toi pois ja näin. Aloitetaan liigakausi ja lähdetään simuloimaan. Kuka tämän pelin mielestä NR26 voittaisi liigan? Mä lähden katsoa tämän Espoon näkökulmasta totta kai. Espoo-fani kun ollaan. Ja ehdottomasti mä en nyt itse mene pelaa ollenkaan, että tää on nyt ihan täysin vaan simuloidaan kausi. Tässä tuskin menee kauhean pitkään, että noin tämmönen puolituntinen setti, mä luulen, että maksimissaan, kun saadaan tää kausi läpi. Ja katsotaan, onko tää peli niinku kuinka hyvin kärryillä missä mennään. Eli mä katson, että tekoälyt ei tee vaihtoja, pysyy nämä samat rosterit, mitä on tässä alussa, niin kuin tässä pelin alussa, niin sitten koko kauden. Eli ei noita. Ja sitten tänään 9.9. Aito aikataulu ainakin pelissä. Hyvä peli, hyvä EA. Noin, täällä on Pelsuilla, Espoolla Pelsui vastaan debyytti. Katsotaan tosta noin. Mä voin katsoa tää Espoon rosteri nyt vielä niinku Espoo-fanina. Totta kai mä tuun eniten seuraa Espoot tällä kaudella, te tuutte mun kanavalta. Itse asiassa tuutte näkee tosi paljon liigakontsaa, mutta tuutte tosi paljon näkee totta kai sit Espoosta kontsaa. Että se on ihan selkeä. Täällä on, niin kuin mä sanoin, Raski lisä. Talvitie tuli Tepsistä, se on hyvä lisä. Musta tuntuu niin kuin yleisesti, että Espoon vahvuus on sentterit. Siis ihan kevyesti sentterit. Mä sanoisin, että Virtanen, Tuomala, Järvinen ja sitten
Onko tää Stevens tää uusi kaveri? Tämä. Niin. Tulee, musta tuntuu, että Espoon sentterit pystyy matchaamaan vähän niinku kenen tahansa sentteri osastoon liigassa. Se on mun mielipide. Katsotaan vaan nämä parhaat kentät. Mä en nyt tee mitään muuta tässä näin. En yritä Espoot lyödä mitenkään yliasemaan tässä näin. Noniin, ja sit lähdetään simuloimaan. Mutta hei, tosiaan tää stream on tehty mainoksessa MTV Katsomon kanssa. Tällä hetkellä -20% alennuskoodi. Sport 20. Saatte 2 kuukauden ajan -20% teidän MTV Katsomo plus urheilutilauksesta. Et nyt kun liiga alkaa, haluatte katsoa liigaa, näkyy vain MTV Katsomosta, niin Sport 20 koodilla saatte 20% alennusta ekan 2 kuukauden ajan. Ja tää on uusille käyttäjille. Alright. Ja sitten lähdetään katsoa. Heittäkää samalla chattiin teidän omia liigaveikkauksia. Ja mites tää mun lista tässä? Onks tää ihan pihalla? Onks mä ihan pihalla näiden hommien kanssa vai osuuks tää teidän mielestä aika oikeeseen vai mitenkä? Mä tossa aika hyvin kerroin noi kärkitiimit, mitä mieltä mä oon. Mä sanoisin yleisesti, että Tapparalla oli ehkä niinku rosteri kovin, mutta siellä on niin paljon vaihtuvuutta, niinku ihan käsittämättömän määrä tyyli koko jengi vaihtunut, puolet jengistä vaihtunut, että mä en usko, että Tapparalla riittää yleisesti top 4, koska liigan taso on tänä vuonna tosi paljon kovempi ja musta tuntuu, että noilla kärkijengillä oli vähän vähemmän vaihtuvuutta. Totta kai Kärpilläkin on paljon vaihtuvuutta, mutta mä kuitenkin uskon, että se Oulun Mafia palaa siihen kärkeen. Ja näin Espoolla on lähtenyt kausi aika heikosti käyntiin. Mä en nyt tykkää EA-tästä yhtään. Ai. 9, 12, 1 ja 4. Ei voi olla totta. Näyttää Espoon playoff-paikka erittäin huonolta. Joulukuussa mennään jo. Tää menee tässä kausitilasta tämän pelin simuloiminen tosi nopeasti, niin otas paussi tähän näin. Me ollaan jo tammikuun startissa. Miksi ässät noin alhaalla? No tähän on pari syytä. Musta tuntuu, että kaikki jengit on käytännössä vähän parantunut. Mun mielestä. Jotain tiettyä jengeä lukuun ottamatta. Mun mielestä esimerkiksi KK oli huonontunut jonkun verran. Ja S on yksi niistä, joka on mun mielestä huonontunut. Siis Rubin on yksi isoimmista menetyksistä, jota kellään liigajoukkueelle yleisesti ollut. Siis pelaajamateriaali oli suht samantasoinen, mutta sielläkin oli muutoksia tosi paljon. Ja suht samantasoinen. Ei mitään niinku parannuksia mun mielestä oikein missään osa-alueella. Niin mä en nähnyt, että mä luulen, että tässä tulee alaspäin. Mutta joo, niin tulee näköjään Espookin tämän pelin mukaan. Herran jestas, 10 voittoa. HPK EA mukaan dominoisi tällä hetkellä. HPK on mielenkiintoinen. HPK oli mun veikkauksissa. Jermu, iso kiitos. Iso kiitos euron donatesta. Kiitos Jermulle. Joo, HPK dominoi. Siis pelin mukaan. HIFK, Ilves, Tappara. Okei, HIFK, Ilves, Tappara. Mä näen, että tää on hyvin mahdollista, että HIFK OJ-johdolla. Mä oon itse asiassa aika innoissani jopa OJ HIFKistä. Mun mielestä OJ jotenkin sopii siihen brändiin niin kuin aivan loistavasti. HIFKillä ehkä, mä oon huolissani HIFKin maalivahtipelistä. Mutta siis Repo, Lehterä, Pakarinen. Mä jotenkin fiilaan HIFKin rosteria. Sitten täällä on Jyppi 5. Itse asiassa Jyppi, hei. Vatanen Jypis, Matikainen Jypissä. Eikö niin? No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Niin mä luulen, että Jyppi voi olla tämän vuoden jopa tietynlainen yllättäjä. Pakisto oli Jypillä tosi kova. KK 6, Jukurit 7, herran jestas. Jukurithan dominoi. Kauan toi MTV, kauan toi Sport 20-koodi on voimassa. Sport 20-koodi on voimassa 31.10. asti. Iso seteli. Eli ensi kuun loppuun asti teillä on aikaa käyttää tuo Sport 20-koodi. Uusilla käyttäjillä. Kärpät vahvoilla tällä kaudella silmää iskevä hymiö. Kärpät vahvoilla tällä kaudella, 2 euron donata. No joo, mä oon samaa mieltä. Mulla on kärpät mun liiga-ainakossa toisena. Että
Kyllä. Ja hei, Kärpissä, joku sanoikin chatissa, Nutivaara on tosi mielenkiintoinen. Ei ole pelannut siis oliko 3 vuoteen jopa Nutivaara ei ollut pelannut. NRS pelannut viimeksi, oliko NRS vai AHL, ja nyt suoraan liigaan, niin. Aikamoista. Ja Espoo. Siis trollaaks tää peli mua? Miten Espoo on viimeinen? Lämäri tulee! Nyt oli ihan vähän. Tämähän on totaalinen farssi. Mitä? Älä jaksaa. Saipa. Mä luulen, että Saipa Okei, nyt on kyllä monta juttua tässä simulaatiossa. Siis Saipa ensinnäkin 15. Mä luulen, että Saipa on huonompi kuin viime kaudella, mun mielestä. Niille ei muista viime kaudella ollut niin vahva rosteri, mutta pelitavalla Raimo Helmisen johdolla mentiin finaaleihin asti. Mä luulen, että Saipa tulee olla siinä 10 huijakolla tänä vuonna. Peli laittaa ne jopa 15. Ja Kalpa 14, viime vuoden voittaja. Vähän enemmän respektiä antaisi. Turkukin 13. Turustakin täytyy sanoa, että mä odotan itse, että Tepsi olisi kovempi tänä vuonna. Mielestäni Tepsiin tuli ihan hyviä hankintoja. Mä sytyin Tepsin valmentajille. Se oli Söderholmi, Mikko Koivu, Sami Salo. Kyllä sytyttää. Noniin, mennään kausi loppuun ja katsotaan, ketkä sinne playoffeihin pääsee tässä simulaatiossa. Espoo mestikseen. No joo, tällä hetkellä on... Oispa tässä pelissä nousukarsinnat. Päästäis näkee jokerit Espoo nousukarsinnat. Ei taida vaan jokeritkaan olla tässä pelissä. Vai kakku tämmönen iso seteli? Kärpät hoitaa sport. Hyvä Ia, Espoosia 16 teennäisesti hymyilevä hymiö. Oi Niksu, kiitos 200 eurosta. Espoo siellä 16. Mikä tää kausi oli? Ihan oikeesti. Kiva tulla tekemään tämmöstä liigaelekko-simulaatioa ja sit... Hei, haloo nyt! Jos tää tapahtuu, niin... Jos tää tilanne tapahtuu, mikä tää top 2 on tällä hetkellä, niin... Mä voin tehdä jonkun forfeitin. Ei niinku mitään jakoa, että KK olisi ensimmäinen. Ja mä vielä vähemmän näen tätä, että Jukurit olisi toinen. Mut sen jälkeen HPK vähän yläkanttiin, mutta HPKskin on hyviä hakui. Vesalainen oli esim. Tosi hyvä haku HPK:hon. HPK:ssa on hyvä veskari. Se Saarinen. Joo, Tappara, Hifkin 4-5. Ne osuu aika hyvin siihen, mihin mä laitoin ne omassa ennakossa. Mulla oli 5 ja 6. Ilves. Mun ennakos 1 ja tässä 6, mutta 6 on ihan ok. Totta kai liiga on tosi tasainen ylipäätään. Tässä oli vielä mun ennakko. Jyppi osui itse asiassa ihan täysin. Mulla oli arvio, että Jyppi olisi 7 ja niin Jyppi onkin. Tässä simulaatiossa 7. Jännä nähdä IRL:ssä, mitä tapahtuu. Just. MP Pelikanssi ykköskenttä. Siis ihan ok, mutta mun mielestä Pelsuilla ei niinku... Se Ryan Lashin menetys vaan näkyy. Ei Pelsuilla ole semmoista samaa pelaajamateriaalia, varsinkaan kärjen osalta. Mä en tiedä, kuka Pelsuista tekee maaleja. Siellä on semmosia 30 pisteäjiä, mitä sä just nimesit, mutta ei mun mielestä yhtään se enempää. Okei, eli suorat poffit on KK, Jukurit, HPK ja Tappara. Yllättävä. Sitten tulee nämä sääliplayoffit 5-12. En tiedä, mikä tämän nimi oli nykyään. 5. IFK, Ilves, Jyppi, Sportti, Pelikaan, Saipa, Ässät ja Lukko. Okei, Lukkokin aika matalalla. Mä kyllä odotan, että Lukko tänä vuonna, niin se oli mun veikkauksissa 4. runkosarjaa. Antti Raanna haku on tosi mielenkiintoinen, mutta onko Raanta vähän vanha? Repon menetys vähän puuttuu, mutta siellä on niinku Lukolla ihan sairas puolustus Gelinaksen johdolla ja hyökkäyskin on ihan jees. Ja playoffien ulkopuolelle jäi Kalpa, Kärpät, jälleen kerran 14. Mitä tapahtuu Oulussa? Ei voi olla totta. Ja hallitseva mestari Kalpa. Pettymys. Pettymys näille 2 joukkueelle on kyllä suuri. Sitten on TPS ja Kiekko Espoo. Espoo on EAN simulaation mukaan 16 pisteellä liigan hännillä. Siis aivan käsittämätöntä meininkiä. Aivan käsittämätöntä. Ja TPS vastaan putoamiskarsinta. En tiedä, onko tässä pelissä putoamiskarsinta. Käydään katsoa, mutta mä katson samalla noin pistepörssit. Pelaajatilastot. Me ei päästä itse asiassa vielä katsomaan.
Ei kun sori, täältähän ne näkyy. Nyt taisi olla pudotuspeli. Koko liiga. Kuka voitti pistepörssi? Kevin LeBlanc. Oho. Nyt tuli vähän out of the box. Siis suoraan pelsuista. Tää taitaa olla tän pelin joku free agent haku. Onko näin? Joo, ei. Vai pelaaks LeBlanc pelsuis? Hetkinen. Onks tämmönen haku tullut pelsuille? Ei kai. Taitaa olla tän pelin joku haku. Rautiainen HPKsta. Denisenko. En usko kyllä, että pistepörssikaan näyttää täältä. Missä on Lehterä? Mä luulen, että Lehterä tulee voittaa pistepörssi tänä vuonna. Mun mielestä Lehterä on paras. Matt Nieto, mitä? Okei, hei, nyt äijät simulaatio on mennyt ihan viikkoon, mitä? Okei, joo, hei, nyt äijät. Uusi simulaatio. Onneksi toi simulaatio onnistui jossain 2 minuutissa. Tehdään uusiksi. Siis tuolla on tullut ihan käsittämättömiä free agent hakuja. Mä luulen, että tommosia me ei tulla näkemään. Ihan oikein. Okei, hei, Espoolla on vielä uusi shotti. Come on. No niin, uuteen lähtee. Tässä oli siis mun ennakko. Mitä ihmettä? Tekoälyn tekemät vaihdot? Ei. Kokoonpanopäätökset. Okei, jos mä teen näin, kokoonpanopäätökset, mä laitan täysin hallinta, eli kukaan ei voi tehdä mitään vaihtoja. Sitten mä laitan loukkaantumista pois päältä. Eli sit jos loukkaantuu, niin sieltä ei tule kukaan hakea mitään. Noniin, Espoo, uusi yritys. Tää oli tämmönen, tää oli epäaito, tekoälyn tekemät vaihdot, ei. Noniin, mutta jos mulla on täysin hallinta kokoonpanoista, määrität teetkö kaikki kokoonpanot itse? Kyllä, just näin, juuri näin. Niin nyt ei pitäisi tulla sit mitään muita hakuja tonne. mä jo mietin, että nyt oli kyllä semmosia miehiä tuolla pistepörssin kärjessä, että en oo nähnyt kyllä ennen. Mitä luulet, voiko Tappara kaatua valmennukseen, kun viime kaudella oli huhuja, että Pukkukoppi olisi myrkytetty? Siis Grönberghän on niinku hemmetin hyvän coachi. Sen näkee nyt sen saavutuksistakin. Mutta siis se sai nyt ne sen Ruotsin apukoutsit sinne. Mä luulen, että se tykkää siitä. Saanut vähän sen oman näköisen valmennusryhmän. Mut mä en tiedä, onko tämä vaan oma näkemys, mutta mä en itse usko, että... iso seteli. Oli vasta lämmittelykierros. Oli lämmittelykierros. Kiitos Robu 250 sentistä. Siis niin, mä en tiedä ylipäätään niin kuin ulkomaalaisvalmentajalla liigassa. Et varsinkin jos jengissä on paljon Suomi-pelaajia, niin ehkä se on vaan mun oma näkemys, että suomalainen valmentaja jotenkin sytyttää sitä nippua niin kuin enemmän. En tiedä, ehkä tää on vaan mun oma näkemys. I don't know. Mut Grönberg Tapparas, en tiedä, onko se semmonen sopiva fitti niin kuin ylipäätään. Ja Espoon täskin simulaatiosta tulee hännillä. Hei, siis EA Sports, mitä mä näen? Mut me syödään se paska, ei se mitään. Syödään paska ja mennään eteenpäin. Espoo, 11. Taistellaan pudotuspelipaikasta. Noniin, kato, Espoolla ei ollut ehkä budjettia noihin kalliimpiin hakuihin tossa viime simulaatiossa. Niin nyt kun nämä kokoonpanot pysyy oikeassa. Toi eka simulaatio oli aika momentti naurahtava hymiö. Kyllä. Ja näin! Nyt on taas menty runkosarjan loppuun ja nyt näyttää paremmalta. Espookin päässyt playoffeihin. Tämähän on paljon realistisempi simulaatio. Ja käydään katsoa nyt nämä aidot. Ja nyt näyttää itse asiassa paljon järkevämmältä kuin äsken. Eli Ilves oli mun ennakossa, tulee olemaan runkosarja 1. Mä en usko, että Ilves voittaa liigaa tänä vuonna. Mä en tiedä, haluanko mä heittää tämmöistä kuka voittaa liigan. Mulla on tosi Kärpät fiilis. Mä sanoisin ehkä Kärpät, jos mun pitäisi sanoa. Mutta Ilves mä luulen, että tulee runkosarjassa 1. HPK olisi yllätys, jos ne olisi toinen, mutta mun mielestä HPK-joukkue on parempi kuin viime vuonna. Tappara 3. Totta kai sillä materiaalilla on mahdollista. Jyppi top 4. Mun mielestä Vatanen, Matikainen, kumppanit ihan mahdollista sillä puolustuksella. Espoo 5. Vähän yläkanttiin, mutta upea nähdä. Jos ei tule loukkaantumisia ja kaikki menee niinku ihan nappiin, niin toi voi olla mahdollista. Hifki, Kalpa, Ässät, Saipa, Lukko, Pelikans, KK. Nyt on Pelsukin päässyt pudotuspeleihin. Ja Kärpät, mitä tapahtuu Oulun Kärpissä? Mikko Larven, kiitos muuten 200 eurosta.
Kärpät edelleen ja Tepsi. Ja nyt on Jukurit ottanut se oma paikkansa mun mielestä sieltä liigahäntiltä. Ja Sportti ja Jukurit olis putoamiskarsinnoissa. Mun mielestä toi on aika... Mun omassa veikkauksessa molemmat näistä joukkueista, siis Jukurit on menossa karsintaa ja Sportti olisi 14. Niin ihan hyvin mahdollista. Tepsi. Mä kyllä luulen itse, niin kuin mä sanoin aiemmin, että mä luulen, että toi Tepsi tulee kyllä olemaan vahvemmilla. Noniin. Ja sitten pelaajatilastot. Hillis dominoi, niin kuin se tulee dominoimaan oikeastikin. Hakulinen. Hakulinen on muuten loistava haku HPKlle. En tiedä, voiko Hakulinen tää 60 pistettä tällä kauden liigas, mutta en tiedä. Ihan paljon pisteet voi tehdä ainakin. Ja Vesalainen. Taas selittää HPK:n pärjäämistä. Siellä on Hakulinen ja Vesalainen on kovaa tehoa. Eronen pakin paikalta Jyväskylässä. Huhhuh. Jos mun pitäisi veikata Jyväskylästä pakki, joka tekee 54 pistettä, se olisi kyllä Vatanen. Patrick Carson ottaa iso rooli pelsuissa. Pakarinen, 52 pistettä. Repo, Hifkis, tulee isolla sisään ja 52 pistettä. Vatanen 52 pistettä. Siis Eronen Vatanen pakkipari on ihan käsittämätön. Jorsti, mun liigan lepipelaaja ihan ylivoimaisesti. Eikö mulla muutenkin nämä vanhemmat pelaajat niin sytyttää. Jasekki, Ilveksen tuleva ykkössentteri todennäköisesti. Tässä pelissä laituri. Eikö Jasek pelaa oikeasti enemmän sentteriä? Mä oon pelannut äijät. 2022 mä pelasin Pelsuissa E-liigaa. Niin mä pelasin Jasekkiä vastaan silloin. Änykkää. Yhden pelin. oli muistaakseni aika hyvä. Mä voitin joku 4-1 tai jotain. Se oli niinku suht tiukka peli loppujen lopuksi. Mut joo, tältä näyttää pistepörssi. Miltäs näyttää maalivahdit? Katsotaan vielä maalipörssin voittaja. Carl Klimberg painaa Ilveksestä tehoa ja sitten syöttöpörssin voittaja Eronen. 49, 5+49, käsittämätöntä. Pavlat IFK:ssa kovin on veskatilastot. Pavlatti 92%, Salminen pelaa hyvin, Saarinen. Ja mua nyt kiinnostaa Espoo-fanina, että missä on Rimpinen. 91, 21 voittoa, 43 peliä. Rimpinen pelaa perus hyvin. Paskapeli. No, siitä voidaan olla montaa vielä. Mun mielestä tää simulaatio, niin on osuu suht oikeeseen. On tää paljon fiksumpi kuin se ensimmäinen. Mutta Espoo vastaa KK, ensimmäinen pudotuspelikierros. Mitä käy? Onko 5. ja ratkaiseva peli? Pitäähän mun Espoon näkökulmasta nyt mennä kattoo tää. Kamo Espoo. Nyt pitää naulaa. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella, voitto tai kuolema. 2-1 johto 3. erää. Ja naukuuko? Ohoi! Ja Espoo. Pudotuspelejä toiselle kierrokselle. Helianko on kyllä aliarvostettu maalivahti. Se on kyllä iso nyt Tapparalle, että ne sai Heliangon takaisin. Mutta Heliangonkin on kyllä näytettävää. Siis vaikka nyt liigassa on meritit totta kai ihan käsittämättömät, mutta viime kausi kuitenkin ohi kausia Ruotsissa, että pystyykö se palaa sille tasolle. Ja Jyppi vastasi seuraavaksi Espoolla. Käydään katsoa muuten ympäri, kun muistetaan katsoa ympäri liigaa, että mitä täällä tapahtuu. Pudotuspelikaavio. Siellä on puolivälillä se Jyppi ja Espoo, sitten on HPK ja Kalpa, HIFK ja Tappara, Ilves ja Ässät. Mitä mieltä olette top 8? Mun mielestä niin kuin todella realistinen top 8. Miettii näitä jengejä. HPK olisi yllätys täällä. Kyllä täytyy sanoa, että Espookin olisi pieni yllätys täällä. Tai olisi yllätys täällä. Mun mielestä Ässätkin olisi yllätys täällä. Mutta täällä on HIFK, Tappara, Ilves, Jyppi, Kalpa. Jota mä kyllä itse tuun ottaa näkee puolivälieristä tällä kaudella. Ja sitten Jyppiä vastaa Espoolla pudotuspelikierros. Mitä käy? Ja Jyppi. Mitä? Hetkinen, täällä oli Espoolla 3-0 johto, mutta nyt Jyppi tulee kaventanut sarjoja 3-2 ja sieltä. Upea voitto ja Espoo semifinaaleissa. Hetkinen, voiko tää simulaatio tehdä pikkukivat? Ja ketäs siellä on? Joo, Kärpillä on EA mukaan ohikausi. Kärpät ei päässyt pudotuspeleihin, oli runkosarjan 13. Siellä on pudotuspeleissä HPK voittaa Kalpan 4-1. Siellä on kyllä HPK:ssa niinku ihan käsittämätön buuki päällä. Saarinen saa kaiken maalis kiinni ja Vesalainen ja Hakulinen dominoi. Ja OJ:n IFK vastaa Kiekko Espoo. Legendaarinen matchappi. Mä en tiedä miten Ässät on päässyt.
Mä näen yllätysmahdollisuuden HPK:lla tänä vuonna, mutta mä en jotenkin näe Sillä. Ehkä mä niinku, se vaihtuvuus ja ei Rubiiniin, niin mä en niinku, liigan taso parempi. Mä en ite näe tota. Espoo karsinnossa todennäköisesti. Jos puolustus ei suorita, niin joo, varsinkin jos tulee loukkaantumisia, niin se on mahdollista, mutta kyllä mä uskon, että Espoo hyökkäys on vähintään saman tasoinen kuin viime vuonna ja Rimpinen on Rimpinen, niin kyllä mä itse uskon, että Espoo pelaa itsensä sinne playoffeihin, mutta nyt on Espoo 3-1 häviöllä Hifkille. Hifki näyttää kyllä todella pahalta voitettavalta ja näin. Espoo putoo! Ei tullut Espoon sen mestaruutta tälläkään kertaa. Tämähän on totaalinen farssi. Ai. Ei tää on nyt niin vakavaa, tää on vaan jääkiekkoa. Mutta sitten on, hetkinen, siellä on liigafinaalit jo käynnissä. Ässät vastaa Hifki. Nyt pitää päästä kattoon muuten niitä. Ei, meidän pitää katsoa tää itse asiassa tästä. No joo, ei se mitään. Me nähdään tästä tulos. Hifki ja Ässät. Ässät on nostamassa kannua. Herra jestas. Onko Padan vuosi? Oh my god. Mennään simulaatiolle eteenpäin. Me nähdään tosta oikealta. Näette ton kameran yläpuolelta, mikä on ottelusarjan tulos. Simuloidaan. Kumpi voittaa. Ja Porin Ässät voittaa liigaa. Oi. Uskotteko kotona? Onko realistinen? En kyllä näe itse, että on millään tavalla mahdollista, niin kuin mä sanoin, mutta kertokaa te, onko mahdollista. Ketkä siellä on suorittanut? Mennään katsoa pudotuspelien tilastot. Tomi Sallinen oli Espoon paras pistemies pudotuspeleissä. Mä otan kyllä itse Salliselta enemmän kuin viime kaudella. Sallinen oli vähän pettymys. Espoossa kyllä yleisesti täytyy sanoa, että se lajunen Kotkansalo, lähti pois, niin on vähän huono juttu. Rubin oli este Ässille. No näköjää. Hei, mistä mä nyt näen ton Ässiä. Porin Ässät. Balasebok, 20 pistettä vasemman laidan paikalta pudotuspeleihin. Jan Mikael Järvinen. Eikö se ollut nyt Eiku pelas viime kaudella? Järvinen, Kärpit, eiku Ässis, joo. 17 pistettä, Nilssoni. Kyllä, Eskola, Marttel, Tiivola. On kyllä yllätysvoittaja, täytyy sanoa. Ja miten maalivahdit? Petnar. Tää tuli Rapakon takaa nyt, eikö niin? Ässien maaliin. AHL:stä, joo. No sieltä ei paljon Rubinia kaivattu. Siellä on uusi liigan paras maalivahti, 94%. Oh my god. Eskolla laitettu mestikseen just teille. Ai jaa, okei. Okay. Mut joo, siltä näytti EA-simulaatio. Tässä on vielä mun oma. Kertokaa, jos teillä on jotain vikoja kommentteja. Ja vielä tosiaan tää streami on otettu kaupallisessa yhteistyössä MTV Katsomon kanssa. Tällä hetkellä Sport20-koodilla MTV Katsomosta saatte 8 kuukaudeksi -20 % MTV Katsomo plus urheilutilauksen. Uusille käyttäjille nimenomaan. Se tarjous on voimassa lokakuun loppuun saakka. Mutta näin, mä rupean valmistautumaan. Hei, mä oon lähdössä tästä Espoo Pelikans peliin Lahteen. Mä tuun tästä viikosta liigan avausviikosta ja mun omista lätkätreeneistä kuvat tällä viikolla videon ja sitten tuutte näkee ensi viikolla myös vlogin siitä. Lätkäkausi alkoi aina kiireistä ja mukavaa aikaa. Mutta joo, mä haluan, että te heitätte tuohon videon kommentteihin sitten jälkikäteen vähän teidänkin noita kausiveikkauksia. Heittäkää vaan suoraan 1.16, mitä luulette, että liiga menee. Ja ei mitään. Palataan astiaan. Ja kyllä, huomenna sitten Franchise Live kello 3. Silloin vedetään vähän pidempi setti. Tää oli tämmönen tosi nopea liigaennakko. Katsottiin, mitä simulaatio meni. Ja samalla hei, tää MTV3 Katsomo plus urheiluyhteistyö. Tää tulee nyt ole 3 kuukautta tässä kanavalla messissä. Eli kiitos kans MTVlle kanavan sponsoroimisesta. Mutta ei mitään. Kiitti ja